This little bogwing is what all the fuss was about. What a precious little creature. I can see why you didn't want to harm a hair on its wrinkled little head. Jaksossa 7 päähenkilö saa viestin palkkionmetsästäjä Killan Grief Kargalta. Kargalla on suunnitelma vauvajodaa jahtaavan miehen surmaamiseksi. Päähenkilö ei kuitenkaan täysin luota Kargaan ja päättää hakea apua aiemmista jaksoista tutulta hahmoilta. Cara Dune, Quill ja jopa IG-11 kaikki palaavat tässä jaksossa. Yhdessä joukko suuntaa takaisin Nevara-planeetalle tehdäkseen lopun vauvajodaa jahtaavista paskiaisista. Tässä jaksossa aiemmin irrallaan olevat tapahtumat alkaa nitoutua yhteen. Ihmisille, jotka ei tykkää tästä viikon seikkailuformaatista, tämä on varmasti helpotus. Itsekin mä oon tosi iloinen, että tää pääjuoni etenee, vaikka mä oonkin nauttinut tosi paljon jokaisesta aiemmasta jaksosta. The Mandalorian on löytänyt mun mielestä täydellisen tasapainon näiden kahden kerrontavan välillä. Koska tää kausi on vain 8 jaksonen, niin näihin viikon seikkailuihinkaan ei kyllästyä ennen kuin se pääjuoni taas alkaa kulkemaan. Jaksossa 7 syvennytään sivuhahmoihin ja Star Wars-galaksin tilaan. Me opimme, että Cara Dune on kapinan jälkeen etsintäkuulutettu Uuden tasavallan toimesta ja Quillin olleen imperiumilla töistä pakon edestä. Tämä jakso ottaa yleensä mustavalkoista Star Wars-universumia löytämään lisää näitä harmaansävyjä. Jopa imperiumin puolustajat pääsee ääneen, kun Werner Herzogin hahmo alkaa luetella asioita, jotka oli imperiumin aikana paremmin. Totta kai kun otetaan huomioon imperiumin teot, esimerkiksi orjuus, niin asia on paljon selkeämpi. Pointti on varmaan enemmänkin näyttää, että kaikki imperiumille työskennelleet eivät tehneet sitä vapaaehtoisesti tai sitten vilpittömästi uskovat tekevänsä hyvää. Joka tapauksessa maailmanmenon katsellessa mä helposti yhdyn siihen hahmoon, joka sanoo, että kaikki imperiumin ryppeet pitää hävittää. Koska imperiumilaiset edustaa natseja. Ja natsit on pahoja. Werner Herzog tekee tosiaan paluun tässä jaksossa. Mä jo aiempien jaksojen arvosteluissa sanoin, että se on mun mielestä tässä sarjassa aivan huippu. Tälläkin kertaa sen kohtaukset oli tämän jakson koko kohtia. Erityisesti laini Can I offer you a libation to celebrate the closing of our shared narrative on niin absurdi, että sitä ei voi olla rakastamatta. Ei kukaan puhu tällä lailla, mutta Herzog saa sen toimimaan silti. Muutkin paluun tekevät hahmot jatkavat ilahduttamista. Carl Weathers ja Nick Nolte ovat molemmat oman magneettisen karismansa ruudulle. Heillä on se veteraaninäyttelijän vahva ote, joka saa tarttumaan heidän jokaiseen repliikkiinsä. Heidän lausumisensa on niin voimakasta ja määrätietoista. Valitettavasti Gina Carano ei ihan yllä näiden muiden näyttelyiden tasolle. Hänen kokemuksen puutteessa vaan tuntuu paistavan läpi sieltä. Tapa, jolla hän lukee repliikkinsä, ei vakuuta, varsinkaan silloin kun hän hymyilee, niin kuin olisi just alkamassa nauraa. Ei tämä tietenkään tätä jaksoa pilaa, ja nämä oli muutama kohta vaan tässä sen jakson alussa, mutta mä haluaisin kuitenkin mainita ne. Positiivisena pitää sanoa, että se pääsee taas näyttämään näitä taistelutaitojaan jakson alussa olevassa tappelukohtauksessa. Taika Waititi ei välttämättä pääse hirveästi esittelemään sen ääninäyttelijätaitoja tässä jaksossa. Mutta IG-11 paluu on kuitenkin merkittävä muista syistä. Star Wars-universumin droideista tulee taas mielenkiintoisia asioita esiin. Me opitaan, että ne joutuu opettelemaan kävelemistä ja muita tällaisia perusasioita samalla lailla kuin mekin, ja lisäksi, että niiden persoonat muodostuu ajan kanssa. IG-11 ja Quill saavat kivan montaasin, jossa tämän droidin liikkeet oli taas ilosilmillä. Mä en tiedä miten se on tehty, mutta se muistutti mua stop motion animaatiosta, tekniikasta, jota myös alkuperäisessä Star Warsit käytti todella ilahduttavin tavoin. Uutena hahmona esitellään The Mandalorianin todellinen pääpahis Moff Gideon. Kyseessä on entisen imperiumin upseeri, jolle Herzogin hahmo työskentelee. Roolissa nähdään muun muassa Breaking Badissa tuttu Giancarlo Esposito. Hän jo pelkällä läsnäolollaan luo sellaisen fiiliksen, että tälle kaverille ei ryttyillä. Ja Esposito näin vahvassa, mutta omalla tavallaan miellyttävässä äänessä on jotain todella hyytävää. Hahmo ei esiinny jaksoissa pitkään, mutta ehtii silti tehdä vahvan vaikutuksen. Extra-pisteet myös aivan loistavasta viiksipelistä. Jaksossa päästään myös näkemään lisää vauvajodan voimankäyttöä. Sen lisäksi, että se kertoo tämän hahmon potentiaalista, se myös auttaa maailmanrakennuksesta. Muiden hahmojen reaktiosta voidaan päätellä, että tämä voima ei ole enää tunnettu käsite tässä ajassa. Sanat ja Pose ei esiinny dialogissa ja Quill vain huomattaa kuuleensa huhuja vastaavista kyvyistä. Itse pidän tästä alkuperäisen trilogian asetelmasta, jossa voima nähdään enemmänkin unohdettuna jedien uskontona. Se myös auttaa tekemään sen näkemisestä merkittävämpää, kun siihen ei koko ajan törmää.
Vauvojen voimankäyttö jakson alussa herättää myös kysymyksiä siitä, miten päähenkilö seuraa häneen vaikuttanut. Vauvoja on jatkuvasti seurannut päähenkilön taisteluita ja nähnyt väkivallan ratkaisuna kaikkiin ongelmiin. Jakso ei pysähdy tätä asiaa hirveästi pohtimaan, sillä se aiempi pohdinta voimasta vie kaiken huomion hahmoilta. Mutta mä en ihmettelisi yhtään, jos tämä tulisi myöhemmin vastaan. Joka tapauksessa me nähdään, että Vauva Yoda ei välttämättä tiedä, että milloin ja kehen tätä voimaa pitäisi käyttää. Näemme myös hänen käyttävän The Rise of Skywalkerista tuttua parantamistekniikkaa. Jaksoa esitettiin Yhdysvalloissa pari päivää ennen leffaa ensi-iltaa, joka sai sitten monet miettimään, että jos kyseessä on studion käskystä tehty lisäys, jotta tämä tekniikka tulisi vähemmän puun takaa siinä leffassa. Mä en tiedä, onko asia näin, mutta mä voin omasta puolestani sanoa, että tässä sitä käytetään tarinan edistämiseksi. Parantamistekniikka johtaa erään hahmon tärkeään päätökseen, joka muuttaa jakson kulun. Jaksossa on kohtaus, jossa tällaiset lepakkohirviöt hyökkäävät hahmojen leiriin. Yhden sijoittuvassa kohtauksessa on jälleen ongelmia editoinnin ja valaistuksen kanssa. Vaikka mä ymmärrän, että tarkoitus on tehdä pelottava ja kaoottinen kohtaus, mutta mun mielestä se ei ole hyvin onnistuneesti tehty. Enemmänkin sitä on epämiellyttävä katsoa, kun ei siitä oikein saa selvää, että mitä siellä tapahtuu. Kaoottisuus kyllä välittyy, mutta muuten mä en tuntenut juuri mitään siinä kohtauksessa. The Mandalorian jakso 7 The Reckoning sitoo yhteen aiemmin irlantoisista olleita tarinoita sekä valmistautuu kauden päätösjaksoon viihdyttävällä tavalla. Se saa pohtimaan Star Wars-universumin maailmaa ja tuo takaisin ilahduttavia sivuhahmoja. Ensi viikolla tosiaan kauden päätösjakson arvostelu. Mä mietin, että ehkä myös voisi tehdä tällaista pohdintaa kakkoskaudesta ja ehkä jotain toiveita tai sellaista. Mutta mä en ole varma, jaksaanko mä tehdä sellaista. Joka tapauksessa, jos tykkäsitte tästä videosta, niin painatkaa sitä tykkää-nappia ja jakakaa kavereille. Ja muistakaa tilata kanavaa ja jättäkää niitä positiivisia rohkaisevia kommentteja. Ja, eikä muuta sitten kuin, että ensi kerrotaan ja rakkautta ja kunnioitusta kaikille. Ja natsit ovat pahoja. Ette tainneet tietää tätä.